In what may be the hottest year in history, scientists have recorded radical changes to the permafrost in Antarctica. The Pandora virus, a so-called giant virus with the largest genome size ever recorded. The crabs also display increased aggression, even towards larger predators. A striking new weather anomaly has claimed many coastlines around the world. NASA is examining these clouds to figure out... We've detected large amounts of an organic composite. So far, the sample doesn't match any of the DNA records we've compared it with. We all saw it. Those creatures coming out of the sea on that oil rig. The president has declared a national emergency... It's obvious that what we're dealing with here is a biological weapon. As of today, we are at war. It's taking their minds. I saw them walk right into the sea. Thousands of people. Thousands. The mist is gone, but the city is dead. The roads are broken. You must join one of the havens. Do not attempt to survive on your own. Pistetään vähän hiljemmalla. Phoenix Point, uusi peli tällä kertaa taas. Ja tää on XCOM-pelisarjan kaltainen peli. Itse siinä on yksi pelisuunnittelija siitä XCOM-pelisarjasta, niin Kickstarterista tämän rauhoitti. Ja tän jälkeen nyt se on Epic Storessa. Ei ole Steamia vielä tulossa. Mutta että mä olin tosiaan, rahoitin tän. Ja nyt se on ilmestynyt, ja nyt mä en tiedä juurikaan muuta kuin, että tämä on jonkinlainen strategiapeli. Tapellaan mutantteja vastaan. Ja DLC:tä näköjään on tulossa. Onneksi ne on hommattu. Otetaan vaan veteraani suoraan. Eiköhän me pärjätä. Aika Fallout-fiilis tulee tuosta panssarista. Duraanit. Joo, napajäätiköt on sulannut ja sitten on tullut massiivisia mutaatioita ja ihmiset on suurin osa kuollut. Eli tämmöinen mukava tulevaisuuden visio taas vaihteeksi. Terve. Aha. Phoenix Point. No niin. Tällä voi raahata tätä kuvakulmaa. Kaveri on lähetetty hakemaan mua. Tää pyörittelee. Tällä ei pysty nostamaan. Tää on aika lailla XCOMia nyt. Mies sotilaalla tohon noin. Okei, siinä menee ilmeisesti puoli vuoroa tohon noin, koko vuoro tohon noin. Tupla klikkaus näköjään toimi. Ihan se näki mutantti. Valitetaan näin ja... Neljä toimintapistettä. Toinen. Pysähtyi tuohon, ei mennyt tuohon typerästi esille. Mikä on ihan kiva. Noniin, aika XCOMia. Sitten tässä pystyy tähtäämään johonkin muihinkin osumapaikkoihin myöhemmin. Rynnäkkökiväärillä naamaa.
Okei, eli tästä täytyy päättää vuoro. Tästäkin. Tää ei tykänny, kun kaveri ammuttiin. Tai se huomasta. Tuli vahinkoa. Ja saattaa tulla myös verenvuotoa. Voi mennä parempaan suojaan, tuossa näkyy. No, nyt ammuttiin päähän kaiken lisäksi. Free aim. No niin, nyt pääsee tähtäämään johonkin. Se voi aika tarkkaan valita sitten, että toi on torso ja toi näyttäisi päätä ja eikö toi on konekivääri. Missä tän pää on? Mutta toi on itselleen. Olisiko toi torso silleen niin kuin ihan perushyvä? Siellä meni seinäkin rikki. Sitten vaan eteenpäin. Tähän vaan, että me mennään tohon. Mä en itse lähtisi rynnäköimään ihan noin pitkälle, mutta kokeillaan nyt. Yes. Ne näyttää vähän Falloutin noilta ravuilta. Ilmeisesti nämä mutatoi pelin edetessä muihin muotoihin. Sieltä tulee kaverit. Nyt se antaa mun periaatteessa pelata. Tää on suojassa, tää on suojassa. Tässä täytyisi jotenkin pystyä ratkaisemaan tää tilanne sillä lailla, että niin kun ratkaisemaan se tilanne sillä, että itse ei tule ammutuksi. Arturi. Vähän raapasi naamaan, niin sanotusti. No, tää voisi olla täysakas. No. Joo, tuohon panssariin ei varmaan kannata ampua. Joo, eikö kannattanut. Toi kyllä jäi huonoon kuntoon, se vuotaa verta. Ehkä se tipahtaa. Joo, se tipahti. Toi kolmas tulee. Ouch. Ouch. Näistä tohon noin. Mitähän voi ampua? Kilpi, jalka, panssari. Mä ammun käteen. No okei, se kuoli. Nää vähän kärsi nää mun tyypit. Kukaan ei kuollu. Poistutaan paikalta. Hyppäs ihan se auton sisään. Ja poistutaan paikalta. No niin. Tutoriaalitehtävä oli siinä. Aika lailla XCOMilta tämä vaikuttaa, tosin vähän niin kuin modernimpi, että sulla on niin kuin kaksi
pystyt periaatteessa kaksi kertaa liikkumaan. 4 toimintopistettä, eli tässä voi tehdä kaikkea. Nämä sai ilmeisesti vähän taitoja ja kukaan ei kuollut. Nämä kaikkein kohtiin ei kannata ampua noita hirviöitä, että ei kestä sitten. Ilmeisesti etäisyydestä tulee myös vahinkobonusta. Okei. Simes. Rynsesteri ja lippaita. Ahaa, tuolta löytyy tavaraa. Tuossa on kanssa tavaraa. Mä en tiedä, pääseekö tuohon noin. Tuossa on siniset valot tuossa boksissa, näissä muissa ei ole sinisiä valoja. Okei, eli tässä joutuu etsimään itselleen varusteita. Mikähän tää on, medikitti? Kyllä kiitos. Granaatti, kyllä kiitos sekin. Mikähän toi on, en tiedä. Mulla loppu pisteet. Jaha, ei olisi kannattanut tuohon juosta. Siinä on lentolaite. Joo, tää on useammassa tasossa. Niin toi tyyppi. En pysty liikkumaan. Edelleenkin tutoriaalia. Ouch. Toi sattu. Ouch. Hyvin menee tavara rikki. No niin, se vuotaa verta. Ja se voi medikitillä hoitaa. Täällä heittää granaattia. Kuitenkaan. Miksi mä haluaisin granaatin heittää? Tuohon noin. Okei, mä pystyn liikkumaan. No niin, nyt mä pystyn heittämään granaatin. Siinähän näkyy toi räjähdyssädekin, että... Sepä oli tehokas. Tän jälkeen toi kaveri pitää hoitaa. Se näyttää vähän huonokuntoiselta. Ja se on, tossa on toi nappi. Use medikit. Tuolla. Ja tässä on erilaisia hahmoluokkiakin. Tää on sotilas ihan. Tää on hyppyreppu. On. Melkoiset vehkeet tällä näin tyypillä. Mä olisikohan ihan tohon hypännyt, mutta... Ai, niitä on lisää. No niinpä tietysti.
se pisti kilven pystyyn, eli sitä ei voisi ampua ihan helposti. Ouch. Selkää. Assaultti, tää on assaultti. Onko? On se varmaan. Ei pysty tähtäämään, mutta voi. Ouch. Ampu takaisin. Joo, Overwatchin kanssa. Toiminto. Okei, eli vahdit tätä aluetta ja ammu, jos siinä tapahtuu jotain. Okei. Valitse sotilas ja info. Siinä on sen tiedot. Okei, niillä voi mennä hermokin. Avaintoja, ei ole tarkkoja, ei osaa hiipiä. Disabled. Tää ei ole hirveän hyvässä kunnossa kyllä. Okei, Overwatch toimi näköjään. Disabled head. Silti se lyö tota noin niinku ikävästi vahinkoa, vaikka sillä on niin päähänä, mutta toki oli aika huonossa kunnossa. Onneksi toki ampu hutii. Ouch. No niin, sitten pääsee pelaamaan. Kiväärin perällä voi lyödä. Mä haluan pois tästä. Mitäs jos mä ampuisinkin tota? Osittaisessa suojassa tää tällä hetkellä. Tää on taas niitten niinku sivustassa. Ei pääse mihinkään kummempaa suojaa. Standby mode. Tää voisi vaikka niinku ihan ampua vaikka. Jos se ensimmäinen laukaus toimi, niin toinen ehkä sitten. Kestää. Se oli iso tykki. No, hypätäis tuonne taakse. Okei, se vuoti kuiviin, niin sanotusti. Joo, okei, eli tää on eri hahmoluokkaisia sotilaita. Sitten niillä on omia toimintoja. Eli yhdellä on hyppyreppu ja se pystyy rynnäköimään ja iso tykki ja nämä vuotaa verta ja sitten niillä voi vammautua tietyt ruumiinosat, jolloin ne vuotaa enemmän verta niistä. Aika perusjuttua. Joo, noin hirviöt luultavasti niiden muuttuminen on ehkä
ehkä se mielenkiintoinen puoli tässä, että niillä on kilpi ja niitä ei kannata ampua joka paikkaan, mutta jos saa taas vaan vapaasti tähdätä, niin jos sieltä löytyisi joku heikko kohta tai semmoinen. Mielenkiintoista nähdä, että mihin tämä peli sitten menee, mutta tämä noin mekaanisesti niin ei mitään ihmeellistä. Okei, ja homma. Okei, tämmöinen salainen järjestö. Ha. Kun pimeällä puolella tukikohta. Haa. XCOM-peleissähän oli näitä kanssa. Samanlaisia ainakin oli. No niin. Eli XCOMhan oli tukikohtien perustamista ja niin kuin sitten niistä käsin niin kuin tämän pallon puolustamista. Enteri Base Stab. Tuossa. Jees, 10 tuntia menee korjaamiseen. No joo, tää on yksinkertainen menu. Ei ole niin kuin, että sä näet 3D-kuvan siitä sun tukikohdasta, niin kuin XCOM 2. Aika on pausetettu. Eli mä en ilmeisesti... Mun ei tarvi rakentaa tätä mihinkään. Se on jossain. Ilmeisesti. Selvä. Ruuvia ja muttereita on 150. Yleismateriaaleja 600. Ruokaa. Omenoita 300 omenaa. 5 sotilasta. Niillä pitäisi puolustaa maailmaa. Ei yhtään ajoneuvoa ja yksi lentoajoneuvo. Ja sitten ton verran mahtuu niin kuin varastoon. Tämä on mielenkiintoista, nimittäin aikaisemmissa XCOM-peleissä, niin kuin mitä 2012 tuli ja sen jälkeen, niin niissähän sulla pystyy olemaan vaikka kuinka paljon tavaraa. Mutta tässä näköjään on ihan oikeasti niin kuin tietty määrä, mitä sulla voi sitä romua olla säästössä. 47. Okei, mantikore pitää lähettää. Okei, meillä on tossa. Tässä on se tukikohta. Tutkitaan toi paikka.
Okei. Tapa kaikki, niin saat tavaraa. Eli ensimmäinen varsinainen tehtävä. Ja tuosta panssarista tulee myös mieleen toi Planet Side 2. Sen niiden yksi niin kuin osapuoli pukeutui tolleen. Tämmöiseen niin kuin voimahaanniskaan. Ja vaikeusaste on todellakin veteraani. Katsoo nyt. Ehkä niissä uudemmissa XCOM-peleissä mua vähän ärsytti se. Se periaatteessa vähän epäreilu. Toisessa kakkonen muun muassa oli, että siinä oli jatkuva kiire joka puolelle, että sä et voinut rauhassa taktikoida. No niin, katsotaan. Eli. Tuolta saattaa tulla jotain. Tuoltakin saattaa tulla jotain. Hienoa. Oletan, että tuolta tulee vihollisia siis nyt. Sen takia näin. Jokke perusjääkäri. Pystyyköhän tuota kahmimaan itselleen varusteita vai saako ne automaattisesti? Ei tuu mitään ruutuun, niin luultavasti niinku. Tämä tarkkari voisi. On vaikka tossa. Rynnäkkösotilas voi mennä tonne. Pandoraaneja. Siellähän niitä on. Okei. Tää näki vihollisen tuolla. Okei. Vähän kaukana, mutta se pääsee tohon noin. Onneksi peli ilmoittaa, kun noita näkyy, niin tänne voisi pistää, että aina pääsee tuosta ampumaan. Ja sitten tästä tohon noin, niin tuolla noin
Oho, ne yrittää tuhota noita, joo. Eli me suojellaan tässä näin niin kuin noita tarvikkeita, mikä toi on. Alerted. Alerted. Okei, no ymmärrän. Nyt tähän näin niin kuin selviää. Eli meidän täytyy pikkasen niin kuin re-prop niin, kuin niin sanotusti toimia. Saisiko tuosta päälaukoksi? Saattaa ehkä saadakin. Sehän taisi mennä ihan päin mäntyä. Tiedon homma. Overwatch tuohon suuntaan. Tää kyllä malli vaan kyttää tuossa niinku hassusti. No, ei muuta kuin eteenpäin vaan. On se ruma kyllä. Tehdään vähän kauniimmaksi. Mitä se teki? Se teki jotain. Tätä ei mun mielestä ole havaittu, niin se voi tulla tohon noin. Kaveri tulee. Tulee kans munaravia tänne näin, niin katsotaan nyt mitä tapahtuu sitten. Tää vaan kyttää tuo. Se rupeaa hakkaamaan siellä. Ei. Gag. No onneksi toi meni hutiin. En pysty kääntelemään kyllä tätä kuvakulmaa niin kuin pelatessa, että se olisi ehkä kiva. Tää on Overwatchissa. Se otti osumaan kyllä. Tuo on 2 kappaletta. Niitä. Mä en välttämättä halua käyttää granaatteja, jos siinä on niinku noita säilyketörkkejä vieressä. Suffeli ja muuta sellaista. Aika jännästi siis se ei ottanut. Sehän ei kuollut mun käsittääkseni. Vaan se otti vaan muuten vaan vahinkoja ja sitten se katosi. Tähän on hyvä suoja tällä. Se on siinä. Se oli muuttu näkymättömäksi. Selvä. Tää voidaan liikuttaa tonne
Se näkyy, näkee jonkun. Kenet sä muuten näet? Enkä osaa sanoa. Kellä se oli täällä liikkumattomia? Mitä? Okei. Okay. Onko se? Mä olisin ajatellut toisessa kerroksessa, mutta... Tuo näytti, että se muka näkisi sen, mutta mä usko. Se nyt meni paniikki. Aha, okei, nääkin menee paniikkiin, nää hirviöt. Okei, se hyppäs. Tää osaa muuten aika hyvin hyppiä. Ai, se oli granaatti. No. Tulijaliike. Tää pääsi tohon. Ei se pysty tekemään sitä mitään. Kokeillaan nyt pihtiliikettä. Pihtiliikettä rapuja vastaan. Joo. Tää pystyy synnimään tohon noin. Tai tohon. Nää vois mennä vaikka taistelupareittain täällä näin. Ja nyt tää... Ei nää ketään. Mikä on tietysti ymmärrettävää, mutta... Harmillista. Tää tulee olla suojasta ampuu. Ei se mitään ammu. Ne muuten ole hyvässä kunnossa. Tarkoittaako tää nyt sitä, että mä pystyn hyökkäämään vai... En pysty. Mä en pysty ilmeisesti hyppäämään tuonne sisälle. Kovin tehokkaasti. Se on ehkä jotain romua siellä jo. Niin kuin nähtiin äsken. Mä en pysty sitten ampumaan. Tää vuotaa muuta. Olisiko kellään ensiapupakettia? Nää huolesta tätä menettää ihan heti. Katsotaan, oliko sulla... Kun näillä millään on ensiapupaketti. Tää on muuten hyvin ikävä tilanne, jos ei ole, nimittäin tuohan vuotaa kuiviin jossain vaiheessa. Parimman metriä eteenpäin, niin...
Tuo ampuu varmaan sitä, mutta... Ja sitten tota, noin haavoittunut, että rupeaa pommittamaan. Se ei kyllä enää hirveän hyvässä kunnossa. Ja toinen laukas, ouch. No se kuoli. Sota on julmaa ja ratsuväkin raakaa. Okei, mä en pysty enää toimimaan. Käteen vaan, niin ne ei ammu enää. No niin, tää pystyy ampumaan. On aika tehokas rynnäkkökivääri muuta. No, menetettiin yksi. Yksi menetettiin kanssa noista säiliöistä. No harmillista, kun ei ollut ensiapupakettia, niin... Tarkkaampuja ei oikein ammu, jos se liikkuu. Se pitää pistää johonkin hyvään paikkaan niin kuin kyttäämään. Ja... Sitten toi on vähän ikävä, kun toi hyppyreppu-tyyppi, niin... Se ei pysty ampumaan, kun se on hypännyt. Ainakaan tässä vaiheessa. No niin. Eikö nyt kellään ei tainnut olla ensiapupakettia tuossa äsken? Okei, näitä joutuu itse siirtelemään. Noin. Nämä on vähän väsyneitä. Nyt vastaan, että joo, että miten sä annat näille tavaraa. No, tää olisi kyllä semmoinen perusjuttu, mikä pitäisi olla aina. Okei, meillä on yhdelle sotilaalle varusteet. Paljon tekstiä tässä pelissä. Olisiko tämä voinut niin vähän ehkä eri tavalla ohjata? Okei, näistä tulee tämmösiä... Pitää saada tasoja, kokemusta, tasoja, ja sitten voi ruveta avaamaan näitä erikoisominaisuuksia, mikä... Niin kuin voi vaihtaa toiseen luokkaan, eli ne on... Heavy training. Kukaan näistä ei ole varmaan saanut mitään kokemusta, mistä olisi vielä hyötyä. Speedi näyttää olevan aika sama näillä. Okei, eli me päästään tutkiin erilaisia juttuja, jotta voidaan tämä muukalaisten uhka niin kuin... Noin, onko meillä tiedä miehiä? Vielä ei voida valmistaa mitään. Täällä voi pistää sammuttaa laitteita, jos tukikohdassa, jos niin kuin
tarvii säästää virtaa. Okei, nämä tuottaa erilaisia asioita. Sumua. Pandora-virus. Eikä sitten osata muuta tehdäkään vielä. Eli hyvin tuttuun tapaan, niin tuttuun tapaan näköjään niin kuin opitaan niin kuin käyttää pelaamaan tätä peliä. Tässä on niin kuin ensiapupaketti, taisi olla ensimmäinen, mitä niin kuin vanhassa XCOMissa, eli siinä UFOssa, niin vuonna 1994 niin, rakennettiin ja näin edespäin. Area scan. Okei. Okay. Okei, siinä on se Pandora-virus. No, siinä on lisää Pandora-virusta. Kiva. Tutoriali valmis. Okei, nyt päästään. Päästään tutkimaan. Matoja. Eli minun on mato. Saadaan valita tiimi ja miten mennään. Se yhden menettäminen vielä harmittaa, mutta eiköhän me pärjätä. Tämä on hyvin, hyvin lähellä UFO ja XCOM-sarjan pelejä. Euroopassa se vanha peli oli siis UFO ja Jenkissä oli XCOM, niin sen takia mä puhun niin periaatteessa kahdella nimellä samasta pelistä. 90-luvulla tullut pelisarja ja sitten niin kuin uusimmat XCOM-pelit oli 2012 ja oliko se 16. Tuu seuraava. No niin, heti näkyy. Missä täällä on? Siellä on mato. Älä ammu kaveria, selvä. Näkeekö tää se? Tiedän miten se nyt on romun läpi näkee sen, mutta se on lisää matoja. Ehkä se kuulee sen. Overwatch tuohon suuntaan.
Tää voisi mennä vaikka tohon noin ja... Overwatchin tohon suuntaan. Siellä on niitä lisää tulossa. Siinä meni ensimmäinen mato. Ah, sieltä niitä tulee. Tää on joku tämmönen alien-taso just, että niitä tulee ihan hulluna. Jaha. Ja kyllä tää vähän tuntuu siltä, että... Tää on joka puolella. Se kuollut. Lisää tulta. Tää on kyllä äärimmäisen huono puolustuspaikka. Romua tiellä. Sitä. Kännykkä soi. Mä pistän tän snipun vaikka tänne taakse, niin... On se räjähtyviä matoja. Oho, räjähti aika paljonkin. Tulessa koko paikka. Joo. Miten tässä ladataan? Kyllä ne voi antaa kaverillekin kamaa, mutta... Huodit on tuossa. Ei, täällä ei varalipasta mukana. Pitiks nekin ottaa mukaan? Joo, mä...
Mä en muuten nähnyt, että siellä olisi ollut varalippaita, mitä olisi pitänyt ottaa mukaan. Selvä. Tämä ei osaa ilmeisesti pistoolia käyttää. Nyt päästään vähän lähemmäs, että mä voin käyttää tätä granaattia. Kärpästä tykellä, mutta en valita. Hell 2 cannon. Ja tietysti. Ei tietenkään saa tulesta näköjään vahinkoa. Okei, niin niitähän tuleekin siitä. Se on vähän ikävää, kun mun laukaukset pysähtyi tuohon noin, mitä tuossa välissä oli. Missä on vihollinen? Jaa, mato on sieltä tulossa. Mistä niitä luoteja oikeesti? Mä jäin... Oho, niitähän tulee päälle. Tää on sen verran tarkka tyyppi, että... Täällä on vaan ihan pikkasen ammuksia. Overwatch tohon noista, kun se näkee, niin se ampuu. Jos mä nyt yllättää tuolta, niin... Special mission. Joo, mun täytyy selvittää, mistä nuo ammukset tulee, koska toi on äärimmäisen vanha ja äärimmäisen ikävä tilanne. Että eikö mulla ollutkaan enempää ammuksia? Joo. Pitääkö niitä niinku tehdä itse vai onko ne semmosia, mitä joutuu oikeasti etsimään tuolta tasoista? Että...
Okei, eli tässä on kolme osapuolta ja jos sä kumarat johonkin suuntaan, niin sä pyllistät periaatteessa varmaan toisen. Pystyyköhän tässä pysymään neutraalina, mä mietin vaan. Ne antaa ruokaa meille. Ja niillä on hyvä asenne. Okei, eli nyt voi alkaa sitten niinku... tonkimaan näitä matoja ja muita. Me tarvitaan uusi tyyppi. Oliko täällä joku kriittinen? Muistan ainakin näistä muista peleistä, että tuossahan menee niin kuin aikaa, kun näitä alkaa alieneita tutkimaan ja mitä ne on syönyt ja juonut ja miten niitä vois niin kuin tehokkaammin tappaa. Mutta... kolme kautta kuusi ammusta, eli kyllä, tässä on niin kuin ilmeisesti ammukset. Ammukset on erikseen. Onpas nämä köyhiä muuten. Okei, varusteita. Joo, kyllä näitä tarvii tehdä. Pistoleja ei ole käytetty. On, kyllä niitä 20 olisi. Entä on tehokkaampiakin panssareita näköjään alussa. All right. Mut miten niin kun... näitä annetaan näitä ammuksia sitten. Eikö sotilaat niin kun automaattisesti osaa ottaa niin kun... okei, seitsemän lipasta tarkkuuskivääri. Okei, näin mä näen, täytyy sitten niin tälle erikseen lippaa pistää näille näin varalatingit. Et sitten sä voit niin valita, että onko siinä nyt sitten, niin kuin, otetaanko enemmän ammuksia mukaan vai sitten niin jotain muita härpättimiä. Joo, okei. Okay. Voisin sanoa, että ehkä vähän vanhanaikaista pelisuunnittelua tällainen näin. Todennäköisesti nämä kuitenkin automaattisesti ottaa sen varastosta sitten nämä niin kuin ammukset itselleen niin kauan kuin niitä on. Mut pientä tuommoista niin kuin mikronysväystä. Että... aha. 24-36. Okei, eli tää laskee jokaisen ammutun laukauksen, tää peli. Selvä. Melko hauskaa, mutta granaatit näytti olevan sen verran tehokkaita, että niitähän voisikin ottaa useampi.
joka tyypille käsikranaatti mukaan. Niin. Tämä on vähän hassua, että toi jää toi lentolaite niin kuin tonne edellisen tehtävän paikkaan niin kuin hillumaan periaatteessa. Sitten mä en tiedä, missä nämä periaatteessa on. No. Tää on niitten levätä hetken aikaa. Olin ne vähän väsyneitä tosta tappelusta. Saisi värvättyä jonkun nyt. Noniin, eli. Scrimmage inside on spot. Okei, eli me ei vielä tiedetä noita. Fixed pointti on tossa. Se on Haveni. Se on kuin ihmisiä kuollut. Niin hirveästi sotilaita. Ruokaa on. Ei ole sumua. Ah, tänne pystyy syökkäänkin. Ja miten se värvääminen tapahtuu? Vai onko se jonkinlainen projekti? Haven Trade Protocols. Completed. Voidaan nyt niin kuin saada lisää sotilaita noista heveneistä. Joo. En tiedä miten. No nyt pikkasen ehkä positiivisia meidän. Okei, nämä haluaisi, että me sabotoidaan niin kuin toista porukkaa, niin sitten ehkä ne tekee meidän kanssa. No ei näköjään ole apua, että miten mä värvään. Nämä on nyt tukikohdassa. Lepäämässä. Miten mä saan lisää porukkaa? No, ehkä ne on vaan tarpeeksi ystävällisiä, kuvittelisin. Se on ystävällinen, mutta ei ehkä tarpeeksi.
tutkitaan nyt tää paikka sitten. Kyllä se oli Haveni. No niin, nyt pystyy. Okei, nämä on tarpeeksi ystävällisiä, että ne... Se maksaa... Maksaa yllättävän paljon itse asiassa. Tai rakennetaan sinne joku harjoittelupaikka. Yllättävän paljon maksaa toi, mutta... Näin on enemmän populaani, niin sen takia se on mahdollista. No niin, meillä oli uusi tyyppi. Tämä. +2 speedi. Näinä tulee omat kamat mukana. Tää on kyllä paremmat kamat siltikin. 14, 18, 16. Joo. Tää on parempi. Nämä on paremmat kuin perusjakki jääkärillä. Mut meillä ei ole tohon haulikkoon ammuksia. Eikä me varmaan osata niitä vielä rakentaakaan. Ymmärrän. Level up. Alright, nää varmaan... Nyt nää saa. Saa kokemusta ja saa... Tää ei varmaan vielä saa mitään. Se ei ole tehnyt mitään. Nyt mä saan kahdesta valittua. Ja se kuulee 10 pidemmälle. Konepistooli ja käsiase osaa käyttää sitä. Ehkä mä mieluummin ammun, kun lyön asioita. Overwatchi vain yksi. Kyllä, kiitos. Täytyy muistaa, että toi Ace on, niin se on hyvä tuossa Overwatchissa. Tästä tuli selkeästi rynnäkkösotilas tästä näin nopeasti osaaminen. Toi. Sitten saako tää... Niin jo, nää maksaa kokemuspisteitä. Mä en välttämättä edelleenkään halua lyödä mitään, vaan ehkä mä säästäisin noita kokemuspisteitä. Ai, tässä pystyy... Joo, näitä pystyy näitä perusominaisuuksiakin parantamaan kokemuspisteitä. Ja tälläkin on kokemuspisteitä. Aha, tää on lääkintämies. Tämä tyyppi. Mikä toi on? Näinkin tämä mies, jolla on haulikko. Selvä. Minun muuten tarvii lisää käsikraatteja. Tänä pystyisi rakentamaan noita ajoneuvojakin. Taisteluajoneuvo. Onko tämä tämmöinen
pieni mönkiä, mikä oli XCOM-sarjassakin. Menisi kaikki resurssit melkein siihen. Puoli tuntia kestää tehdä käsikraatti, selvä. Joo, värväämiseen varmaan kannattaa ehkä panostaa. Varmaan jossain vaiheessa voi tehdä noita hassuja haulikoita. No niin, ja mä lähden tästä tutkimaan niin kuin järjestyksessä niin näitä paikkoja niin kuin tukikohdasta. Okei, tämäkin oli. Ruokaa kuluu ja materiaaleja. No mä ostan vaikka ton sotilaan, koska mä sanoisin, että se on ehkä tärkeetä, että meillä on niinku koko tiimi kasassa. Se oli tää tyyppi. Sekin näyttää hassulta. Pitääkö on niinku niitä mutantteja lyödä tolla vai? Pystyykö tää käyttämään näitä näin? Tää on tämmönen näköön plus 10, että se näkee paremmin ton hassun kypärän kanssa. Berserkeri. Nopeuttamaan. Okei, tässä pystyy tämmösiä kammottavia yhdistelmiä tekemään näistä. Juoksuhousut. Tarkkuuteen tulee miestä. Mä ehkä lähtisin vähän siitä, että panssarit on kivoja. Käsitykki. Tää ei osaa käyttää rynnäkkökivääriä. Eli tää on todellakin semmonen tyyppi, mikä menee lähelle ja lyö lujaa. Pistoolimiehiä. Okei. Kyllä nääkin voisi. Ehkä mä en oo hirveen innostunut näistä. Näistä näin niin kuin. Vai hetkinen, leikki ja torso. Eli heti kun mä otin näitä näin, niin ne on varastossa nämä niin tavarat, niin ne pystytään ottaa osiksi ja opettelemaan niitä tekemään. Ja nyt niin kuin, jos mä pistin ton, joo. Mä pistin ton kypärän tohon, noin ne pystyy niinku ottaa sen osiksi ja katsoa, että miten näitä saadaan lisää. Okei, katsotaas mitä tälle voi tehdä. Jos esimerkiksi niinku haluaa muuttaa niinku sukupuolta, niin se onnistuu. Okei, täällä on kaikkea jännää, mitä voi.
voi randomisoida. Okei, eli näin voi vähän vaikuttaa näihin. Okei. Meillä on niin sanotusti tiimi kasassa, niin... Okei, ne juoni etenee. Miten se päättyy? Okei, eli se parannuksen jäljellä tai miten näin muukalaisorganismi pystytään voittamaan. Missä on Simsin retreat? Tuo. Joku on huomannut, että aina nämä UFO-pelit alkoi niin Afrikasta. Okei, tässä pääsee tekemään valintoja kanssa. Uutava naama. Nyt noin varmaan tykkäisi kyllä, jos... Ja sitten tulee tutkimustietoa tämmöisestä oudosta kohtaamisesta. Tämä on tietysti ihan kiva, ettei tarvitse palata takaisin niin päätukikohtaan, vaan sä voit lennellä ympärinsä. Okei. Messiaanisia hahmoja. Anu. Okei, uskonnollinen organisaatio. Lisää animaatiota. Kiva, kiva. Mutantit on kivoja. Jos ne palvelee alieneita, mikä on hyvin todennäköistä itse asiassa. No, tämä maksaa jonkin verran. Niin. Tosin tämä ihan hyvän kokoinen ryhmä.
muuta kuin sitten etenemään varovaisesti ja ottamatta vähän turhia riskejä. Oho, heti tuli havainto. Missä? Mikä toi on? Yksi tommonen muukalaisolenteista tommonen iso jotain. Iso olento, joka on jotain. Okei, dashia voi käyttää muutaman kerran. Tän täytyisi vaan päästä aika lailla lähelle, että se pääsisi ampumaan pistolilla tai lyömään tuolla. Okei, niin tulee lisää sieltä. Okei, nyt se huomasi meidät. Mist Sentinel. Se on vähän kestävämpi kyllä. Oh. Pahus. Osu tuohon tiellä olevaan, niin vähän tuli aseman vaihto. Kaveri otti sen takana vielä. Laukauksen. Okei, se alkaa jotain ikävää tekee. Tai ihan rynnäkkökiväärillä heti tuhota. Saa kyllä mun puolesta juosta tonne. No. Se oli siinä sitten se vuoro. Toivottavasti ei oikein tykännyt siihen, että se ammutti. Ai ai! Elävä bioase. Niin, mikä toi jo? Ouch. Kamera on kyllä vähän huonosti, nyt ei alieni hyökkäs kimpuun. Tuotte kyllä osumaan. Sen pään päällä on joku alieni.
pystyä itse tekemään mitään. Ja mulla on haulikko. Olisiko se joo? No joo. Eli noin niinku valtaa noita on pelihahmoja ja olihan siellä kypärä päässä, että niinku Marduk's Feast. Se ei anna muuten sen varoitusta, että tää on. Ja okei, toi alieni hallitsee sitä. Eikö niin se on asettanut Marduk's? Sori, mutta pakko. Arturoni on tossa. Vähän kaukaa, mutta ei välttämättä ollut hyvä juttu. Amut sitten huti. No se on ihan mukava. No älä sitten tee mitään tällä vuorolla. Tää voisi mennä eteen ja tuulta. No, se haavoittui. No joo, sitä ammuttiin haulikolla naama. Joo. Se on vähän ikävää, jos alienit pystyy valtaamaan mun sotilaita. Tuommoinen facehuggeri niin jostain alienelokuvasta. Kyllä tässä on aika paljon niin kuin elementtejä XCOM ja UFO-peleistä. Että sama kamaa niin sanotusti. Mulla on striimaus tässä kesken, että jees. Mutta jatketaan seuraavalla kerralla sitten tämän pelin parissa tai jonkun muun.